Nyt meillä on valtuuston kokous takana. Lyhyt lista, pitkä kokous. Janne, mitkä tunnelmat? Joo, siinä päästiin avaamaan sellaista Pandoran lipasta kuin kaupungintalon remonttikin ja sitä käytiin aika vilkastakin keskustelua. Ihan vielä ei päästy maaliin, mutta ehkä jo seuraavassa valtuuston kokouksessa, jos siellä päästään jatkamaan tätä turinaa. Ja 100 000 euroa vesikaton uusiminen oli se, mistä tänään puhuttiin paljon, mutta kyllä myös muistakin asioista, eli ympäristötilinpäätös ja hyvinvointikertomus. Tärkeitä asioita, mutta ehkä kaikista parasta oli se, että me aloitettiin tämä kokous musiikilla. Joo, siellä oli aika tutun näköinen viulistikin joukossa, että kiitokset puheenjohtajalle. Musiikkiopiston viulistiryhmä kävi täällä esiintymässä. Mutta näillä ajatuksilla tänään. Kyllä, kiitoksia. Kiitos.